Tänään me pyöräillään kokonaisen maan halki yhdessä päivässä. Niin morjes morjes. Joku kerkesi luntaakin videon otsikosta, että San Marino on kyseessä. Ollaan siis täällä Italian Riccionessa pyörälomalla ja tänään veden semmoiseen vedettyyn ryhmään mukaan, mikä ajaa tonne San Marinoon tosiaan tonne vuorille. Se maan halkia jo on joku alle 10 kilsaa, mutta kyllähän siinä varmaan on, mitähän sinne olisi nousumetriä viitinen, ehkä alle 1000 nyt kuitenkin. Tai ihan riittävä tämmöiselle Suomi-pojalle. Tervetuloa mukaan! Lähdettiin tämmöiseen paikalliseen kahvilaan tähän sadetta odottamaan ja hyvinhän se siitä taukoskin, mutta sen verran ilmeisesti meni aikaa, että koukataan tuosta vähän oikasten sitten tänne meidän hotelli-isännän maaseutuasunnolle, missä hän pitää meille vähän grillipartyä sitten, että tämmöinen päätös tehtiin meidän puolestamme. Tää on nyt sitten tätä kapuamista muutama kilometri. Että sitten ollaan San Marinossa, kun suojatiet muuttuu sinisiksi. Tossa oli ensimmäinen. Republika San Marino.
Jees. No niin, rillaukset peruttu. Ei tullut pistettä kyllä nyt tästä hommasta. Hotellilta unohdettiin ilmoittaa meidän oppaalle, että se on tältä päivää peruttu sää epävakaisuuden vuoksi. Että oltais kyllä käyty siellä San Marinon vanhassa kaupungissa nyt sitten sen tietää, ettei tänne ollutkaan kiire, mutta pyöräillään takaisin hotellille ja tää reissu oli tässä. Täytyy paikata tilanne ja lähteä käymään siellä San Marinossa autokyydillä ihan turistina. Tässä on mykistyttävä paikka. Kannatti tulla, vaikka joutui autokyytiin turvautumaan. Ja kun tuo YouTuben tilaajafiidi ei tunnu olevan mikään kauhean varma systeemi, niin sen jälkeen kun olet tilannut kanavan, niin paina tuosta rattaankuvasta ilmoitukset päälle, niin saat todennäköisemmin tiedon siitä, kun kanavalle on tullut uutta sisältöä.